tässä justiinsa matkalla tonne Isojärven kansallispuistoon. Ollaan menossa sinne muutama lapsuuden kaverin kanssa, että saa nähdä minkälaista meininkiä siitä tulee. Varmaan ihan hauskaa. Ei ole taas pitkään aikaan kaverita nähnytkään. Joo, tässä nyt saavuttiin tänne Isojärven kansallispuistoon ja lähdetään tuossa pikkuhiljaa tonne kohti polkuja ja semmoista. On siinä aikamoinen määrä tavaraa. Saadaanko me sen wifi jotenkin sitten? Kyllä se wifikin saadaan toimimaan. Joo. Mä meinasin, että joku semmonen 4G-tukiasema. Joo. Joo, tässä on semmonen 5 kilsaa varmaan siihen ensimmäiseen paikkaan. Vahterijärvelle siis. Niin mä mietin näitä luonnossa toistuvia muotoja ja siellä toistuu niin kuin kaikki erilaiset spiraalimaiset muodostelmat, mitä kasvit tekee. Niissä toistuu samat kuviot uudestaan ja uudestaan. Se on aika kaunista, koska niille kaikilla on kuitenkin oma tarkoituksensa siinä taustalla. Niiden tarkoitus on optimoida jotain. Jos sitä syvällisemmin alkaa pohtia, niin tässä varmaan tullaan lähemmäs jotain semmoista kauneuden algoritmia. Joo, tuli tämmönen este, niin taidetaan lähteä pojat takaisinpäin, niin ei mahduta tästä nyt. Niin. No siitä sitten vaan. Mä katson sit nauhaa, että mä en uskalla katsoa livenä tota. Joo. Saat sä sit semmosen kermasen hidastuksen sitten? Saa joo. Joo. Yritä ees. Niin. Karttasovellus tästä, niin mä kurkkaan tosta. Tää näyttää polukki, kato tossa. Mulla on pitkät kalsarit täällä alla, niin ne rupeaa olemaan pikkusen liikaa tässä vaiheessa kyllä. Paikotelle aika hikisiä nousuja täällä taas. Kohta ollaan tuossa Lortikassa ja pidetään siinä pieni tauko. Ilma on kohtalaisen kosteen. Ei pääse oikein toi hiki kuivahtaa. Olisiko se tauon paikka? Tauko paikka. Nyt on niin perse hiessä, että pitää vähän ottaa ylimääräistä pois. Onko ollut raskasta tähän asti? Aika paljon nousua ja laskua tuo. Joko kaduttaa? Ei kaduta. Pääsee pois ratreissistä. Hektinen vauraus jäi taakse. Tuntuu, että se majava vainoo meitä, kun viime vuonna oli kans ongelmia näiden kanssa. No siis majava on tehnyt tuonne padon ja sit se niinku yrittää sillä pitää meidät niinku poissa tuolta reitiltä. Me ei päästä enää eteenpäin. Niin tota, mietin vaan sitä, että miten tarkoituksellista tää on sitten. Se vähän näkyy kuvassa. Joo, saavutaan ihan just tuonne Vahterijärvelle, että siellä metelistä ja tulesta päätellen näyttää olevan porukkaa, että katsotaan nyt kuinka siellä kehtaa kuvailla. Eiköhän sinne sekaan mahdu. Ollaan päästy nyt tässä aamuvarhaisen aamupalojen jälkeen liikkeelle ja ollaan matkalla tuonne seuraavaan paikkaan sitten soutuveneellä. Tulee ihan mielenkiintoista. Renusaareen.
murikka. Saavutaan Kalalahteen tässä juuri. Päästään pakkaamaan noi rinkat tonne veneisiin. Lähdetään vesille. Mukava tää loppu. Joo. Oli vähän. Oli vähän kivikkoista. Tässä nyt ihmetellään, että Mikon uutta lelua. Mikolla on aina uusia leluja. No, siellä se nyt on. Katsotaan, millainen sää meillä on. Vähän on pilveä tuolla. Miten yö meni? Jalka oli vähän kylmä, mutta tässä laavussa oli silleen aika kiva nukkua, kun oli tasasta selällä kuitenkin. Tässä on nyt tämmönen keväinen toukka, joka yrittää syntyä. Ja nyt se, kun pääsee täältä pussista ulos, niin sit tulee kaunis perhonen ja se lähtee liihottaa tuonne taivaan. Täältä varmaan sitten. Noi. Siivet enää puuttuu. Joo, rupee olemaan tämä Renusaari tässä pikkuhiljaa taputeltu ja hypätään tuosta veneisiin ja lähdetään tuonne Kalalahtea kohti. Tästä ollaan selvitty ja vähän kosteita oli ja ihan hienosti tuossa kuitenkin meni, että hyvä reissu.
Niin oli. Katsotaan sitten. Ensi kerralla tulee vähän kuivempaa ja niin. Aurinkoa enemmän. Niinpä. Ihan hyvä näin. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.